näillä kursseilla? Göteborgista, Ruotsista siis. Ja mikä sai sinut aikoinaan kiinnostumaan Eskon opeista? Eskon aivan ensimmäinen kirja. Ja se oli nimeltään Luonnon salaiset voimat ja niiden käyttö, mutta siinä ei ollut siis numeroa. Ja se on loppuun myyty joka puolella. Mä löysin sen täällä Suomessa kirjastossa. Ja se teki, että oli hyvin... Joo, siinä oli juuri mun kaikki ajatukseni ja kokemukseni tässä elämässä, mitä mä löysin. Että tietysti se oli hyvin kiinnostava kirja. Ja miten Eskon opit ovat sitten vaikuttaneet sinun jokapäiväiseen elämääsi? Ja sehän on ihan siis... Se mun täytyy sanoa, että se on mahtavaa. Se on vaikuttanut siis koko mun elämään ja kaikkeen mun... Se on antanut mikä sanotaan, innehåll? Sisältöä koko mun elämääni. Että nyt mä tykkään, että nyt on tosiaan elämän arvoista. Miten sinun arvomaailmasi on muuttunut tämän myötä? Ensinnäkin niin mä oon paljon rauhallisempi, mä oon mukavampi henkilö, jonka kanssa siis olla yhteydessä. Ja mulla on ihan erilaiset, juuri kun on kyse arvosta. Kaikki tämä materiaalinen arvo ja henkilön arvo, sehän on tietysti muuttunut hirveästi. Että kaikella tavalla mun täytyy sanoa. Tiedätkö jo konkreettista auttamistyötä? Oletko auttanut ihmisiä? Joo, koko ajan. Ja millaisia tapauksia sinulla on ollut? No, mullahan on Ruotsissa eniten. Tietysti on siis sairauksia myös, mutta eniten on juuri nämä henkiset vaivat. Ihmiset on stressaantuneita. Niillä on siipi maassa, kun sanotaan, siis hyvin... Joo, he eivät voi hyvin kerta kaikkiaan. Niin hyvin paljon semmoisia, että ainahan mulla on joku soittamassa, että ilon enkeleitä tänne, kun he sanoo. Mitä sinulle tämän tyyppiset kurssit täällä Partaharjulla merkitsevät ja mitä haet niiltä? Ensinnäkin mun täytyy sanoa, että mä haen siis itseäni alkuperin. Mutta mä näen sen kuin hyvin suurena armona, että mä saan tulla tänne. Ja mulla on mahdollisuus edistyä ihmisenä. Mutta mun puolestani mun täytyy sanoa, että täällä on niin monta merkitystä. Tämä tekee, että minä olen maali, johon tulla kerran vuodessa, tavata omaa kansaani, tulla omaan maahani, saan puhua omaa kieltäni. Ja täällä mä tapaan siis nuoresta vanhaan kaikkea. Siis täällä on niin, ei täällä kukaan ajattele, että mikä oot ammatiltas tai oletko rikas vai köyhä ja mistä päin maailmaa olet. Kaikki ollaan siis ihmisiä. Ja tää on mun mielestäni, tää on ihana ympäristö, mutta kun näin suuria asioita koko ajan siis opitaan, niin olisi ihmeellistä, jotta ei ottaisi itsensä. Kurssilaisille on tehty laaja kirjallinen kysely heidän motiiveistaan osallistua Esko Jalkasen kursseille. Mitä kurssilaiset ovat hakeneet ja miten Esko Jalkasen opit ovat vaikuttaneet heidän elämäänsä? Ylivoimaisesti suurin osa hakee tietoa luonnosta ja ihmisestä itsestään, sellaista tietoa, mitä muualta on vaikea saada. Haetaan konkreettisia keinoja auttaa muita hädässä olevia tuttuja ja tuntemattomia. Erityistä huolta kannetaan luonnosta ja sen hyvinvoinnista. Halutaan tehdä jotain asiantilan korjaamiseksi. Lisäksi haetaan suurempaa ymmärrystä, maailmankuvan avartumista ja uusia elämän arvoja. Ja paljon muuta. Vuosien kuluessa on voitu havaita, että jotkut henkilöt kehittyvät hyviksi auttajiksi huomattavan nopeasti. Mutta on ollut myös päinvastaisia tuloksia, eikä ongelmilta ole aina vältytty. Merkittävää on kuitenkin se, että uutta tietoa on kertynyt koko ajan lisää,
mikä on lisännyt ihmisten auttamistahtoa ja voimaa. Tällä tavoin löytyi muun muassa ihmisten henkinen bioenergiakenttä, mikä on eri asia kuin aikaisemmin puheena ollut fyysinen bioenergiakenttä. Tämä löytö avasi ihmisten silmät näkemään meidät henkisinä olentoina. Aivan keskeiseksi asiaksi muodostui ihmisten henkisten bioenergiakenttien koko, kenttien mittaaminen ja kasvattaminen. Mikä sitten on ihmisen henkinen bioenergiakenttä? Sen tiedämme, että siihen liittyy pelkkää hyvää joka suunnalta katsottuna. Kokemuksesta tiedämme myös, että positiivisen ihmisen käsissä siihen liittyy konkreettinen auttamisvoima, joka on lähes loputon. Sen avulla pystytään lähes kaikkeen. Se voima, jonka henkilö voi saada liikkeelle, riippuu kausaali- eli syyruumiin koosta. Tämä kausaaliruumis on ihmisen kehoista korkein. Se on perusolemukseltaan väritön, mutta kerää itseensä väriä, jos jokin elämä on ollut positiivinen. Se on elämästä toiseen siirtyvä ruumis, joka sisältää korkeamman minän. Se on myös jumalainen kipinä. Siksi ihminen on pyhän hengen temppeli. Kausaaliruumis siirtyy uuteen ihmistaimeen pian syntymän jälkeen, ja sen koko riippuu henkisen bioenergiakentän laajuudesta. Henkilöllä, joka ei ole vielä astunut henkiselle polulle, henkinen bioenergia on 170 senttimetriä, jolloin kausaaliruumis on vain 50 senttimetriä. Henkisellä polulla etenevän henkilön voimat kasvavat henkisen kehityksen myötä. Auttajiksi sopivat kaikki henkisen polun kulkijat. Henkisen polun kulkija ei pilkkaa eikä naura asioille, joita ei pelkän järjen avulla pystytä selittämään. Hän ymmärtää, että kyseessä ovat suuremmat asiat, joiden ymmärtäminen vaatii avointa mieltä, uskoa ja halua auttaa muita. Kurssille tulijalta ei kysytä ammattia, kaikki ovat tervetulleita. Maapallo on ihmisten vastuulla. Kukaan maapallolta käsin tavoitettavista korkeista henkiolennoista ei ole itsessään aktiivinen. Ihmisen on annettava heille tehtävä ja voima. Silloin auttaminen käynnistyy auttajan omien voimien mukaan. Suurimmissa kaupungeissamme pidetään nykyään perus- ja jatkokursseja, joiden vetämisen Esko Jalkanen on uskonut omille kasvateilleen. Tällä hetkellä Esko Jalkasen päivät täyttyvät tutkimustyöstä, ja hän osallistuu pääkurssien vetämiseen enää vain omien tehtävien sallimissa rajoissa. Aina silloin, kun hän on paikalla, luentojen väliajoilla syntyy vilkasta keskustelua hänen opettamistaan asioista.